No niin, iltapäivää hyvät ihmiset ja täällä on IET-skot ja... Tällä kertaa käytämme web-kameraa. Joo, semmoista. Try close sinä, or stop over, joo, antaa olla. Kiva, kiitos. Otas harvemmin se. Monologi. Joo, jos olisi nyt vähän hiljemmaksi ja tänäänkin olisi ehkä sitä... Tämmönen ensin. Otetaanko sitä nettisekoilua nyt tällä kertaa ja... Joo, nettisekoilu part 2 ja nyt ollaan T-skotikoneella. Tällä kertaa T-skotikoneella, koska minulla ei ole web-kameraa, mutta olen ajatellut hankkia semmosen paskaharppiksen. Se on edelleenkin se nykyinen. Näkyy? Ei näy. Näkyy? Ei näy. Tää ei mennä jemma, ettei se on meidän. No niin, katsotaanpa se nykyään tuolla meidän nykyisen. Ei miehe mitään vittu. Mitä sä oot kattonut? Etkä kattonut porri. Jee! Jee! Vittu. Jes. Kusnatner. Ympärissä edes vaan rockstar. Ja Matt Cook. Puistosta tilaa. Parikeli. On niin vitu paljon. Täs nyt muuten pitää näyttää yksi ihan vitu hyvä. Ai niin. Te ette ketkä on vielä kattu, mut me on näyttää silleen mihinkä vittu tänne. Ei se oo se. Sä oot mennyt sitä ohi. Se on tuonne päin. Eikä se koko. Se on tosi mikä aina se. Ei vittu. T-skot osaa juoda. Hyvin. Kova. Nyt ei oo kyllä mitään. Joo. Semmosta. Joo, ei tämmöstä sekoilua. Eli... Ei vittu, blokka pettää. Vitu, vois pelata vähän Happy Wheelsia. Yes! Happy Wheels very long... It's very long time when I see you. Ice. Vittu. Saatan! Näin! Eiks äiti opettaneet pipapais sisällä? Vittu siitä. Vittu. Pipapais. Ei! Mä tungen sun päästä tonne suppariin vittu. Herje! Antaa mennä! No ei, jos se nyt kuitenkaan vielä. Katsotaan sitä muu. Fuck. Random. Vittu mikä randomi. Oi vittu. Oi vittu, otas. 2D, 3D, totta kai 3D. Nyt tapahtuu hirveetä. CPU 100, mitä se CPU edes meinaa? No en tiedä, jatketaan pelaamista. Pätkii kyllä äitä. Ikki se aika. Dale. Avaa. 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 Oho, avaa. Oho. Joo vittu, mulla riittää paskaa. Niin. Jos mun paskaa täältä löytyy. Olisiko Hacked Games? Ai, eihän se löydy mitään. Oh! Yes. Tätä hyvät ei ja miimas. Mä nimittäin pelasin tätä vähän. Onko se ihan varma, että tää nyt toimii? Joo, kun mä pelasin tätä vähän aikaa sitten. Niin, mutta siis tän... Mä en tiedä toimiks tää live-streamin kanssa. Kyllä vähän ragi. Vittu make. Jos vittu tää tekee. Mene alas, läski. Mä tapaan sut. I got your pineapple, bitch! I got your pineapple, motherfucker. Jaloista kiiraakut. Vittu kuolee tästä. Vittu tää on rakaa. Vielä aika enemmän kuin vertaista. Koska mä tossa tää veri muuta pienet. Joo hei, menepä pois. Kato, oi vittu vaan 5 FPS 3.
3 FPS. Vittu nyt on kyllä vähän. Vähän bugiilakin. Vähän edelleen rakaa niinku. Otetaan ihan ykköselle. Smooth niinku aaritu. Vaan mä otetaan mediumin. Oho. Hyvä. Silti rakaa. Se nyt johtuu tuolla striimiin. No se rakaa ihan hirveesti. No niin, toimihan tää pappa. Ota log se. Noin. Ei vitu, ota rinnuksista kiinni. Nyt saatana. Perkele! Ota rinnuksista kiinni, jos menee. Saatana, no mun tetsi takaisin! Joo, kuperkeikka. Ai niin, tuohon on se klassinen, mitä niissä action-leffoissa tapahtuu. Otetaan päivä rinnuksista kiinni ja sitten Ota rinnuksista kiinni, Mäkkä. Oho, nyt lähti se käsi. No ei se haittaa. Käsi! Käsi lähti. Ja siinä on se siu! Ja siinä on se siu, vitu! Nyt. Motherfucker! Ai vittu, mä joudun. Ei se siu painaa kun! Pyllynmäke. Älä nouse jaloille! Tapahtuu hirveetä. Se jalat on vittu irti. Voitto. Vittu tää lagi. Helvetti. Classroom. Ei vittu. Classroom, mutta tuli yksi mieleen. Rakaaks tää ihan hirveesti. Kajarit. Vittu. Nais! Vittu. Katso Pipperi. Vittu. Saatana. Se sinun katso semmoista. Jaa. Prokesteri. Aiskan. Vittu mitä aikaan on. Vittu helvetin hauska. Ammikas vielä siistiä. No sitten se sekoilla. Tulla täppärissä se. Wii! Ammikas vielä Olisiko se nyt varmaan? En mä tiedä. Ota päivitys mun pää ei muuta mahtuu. No niin, nyt. Katsotaan, että menenkö. Hei! Jee! Hyvin menee vittu. Jumanna simätets. Mitä? Mitä? Oota vähän. Käy vähän tänne. Heti rahoittut. Voi vittu. Tee vielä se röyhtäys sieltä päälle. 5/5. Oikeastaan 4/5, koska se ei oo ihan niinku vaan. 4/5, koska edes. Katso tämmönen helvetin pornokamera. Action kamera. Katso 130. Siinä on kaikki kivat kamat ja... Siinä tulee... Arvo mitä tuolla se action kameralla vois sanoa. Goodbye! Jossain kuitenkin. Niin kato sit tommonen. Sitten kaikista tärkein siinä on laserrosaat, että tietää minne kuvaa. Sitten kai sieltä tämmönen vittu 8... Vittu kaukosäädi ja kaikki vittu. Vittu kaukosäädin, niin vittu siitä on vittu hyvä. Niin vittu sitten voi tehdä vittu sitä pörinä ja pärinä vittu video. Sitten... Kaukosäädin, vittu siinä on kaikki saatana niin ja sit saatana vittu sä voit vittu vaikka... Se laserilla vittu ohjata sitä vittu... Siis sitä... Siis mitä? Moi. Siis se kaukosäätimään vittu oot sitä vittu laserista ja puhut sieltä toisen vittu näköjä vittu saatana. Vittu mä näytän vittu poliisille vittu keskari kun vittu kuva. Niin vittu sitten vittu paetaan ja pakois päästään siellä vittu varaa laivalla vittu. Päästään vittu mereenkin ehkä. Helvetin. Sitten vittu se maankin jää ja sitten nää vittu 125 paskatkin jää meille vittu, koska se 105. Mitä? Moi. Mitä mä oikein valitan? Kaa vittu, mä teillä olisi hyvä sivu. JussiPennanen.com, tää on tämmönen helvetin hyvä. Mä täällä kato Monster Tararkit, vittu 3,5 euroa. Tää on Tässä servasit mut. tää vittu nää Tarrasääret niinku 3,5 euroa.
Fox, Red Bull. Red Bull City, se ei ollut mitään. Eikö ollut? Ei ollut. Tää on tyhjä. Mutta monsterit. Niinku, ne. Fox. Ei oo sielläkään. Eikö? Ei kun monsteri. Rockstar. Ei. Voi vittu! Ja nääkin on loppunut nyt varastosta jo. Tulee varmaan joskus siitä. Se voi ottaa siitä, kun se Fox lopetti. 3,5 euroa vittu. Arra mitä? Se olisiko se varasto tyhjennys minussa? Missä? Tuolla. Vitu. Ei se. Jotakin tuli vaan äkkiä hiljaista. Niin. Viikkeiden kissat! Niin on. Helvetin hyvä. Tää ei edes vittu pelaa siellä. Tai no, se on siinä, mutta siellä vaan vittu On just sä perässä. käitä sä raavit palleesta. Suunnilleen joo. Sä otat se pallot ja sä otat se kätes. Sit se coachi vaan tuo sun huuta. Vittu sä otat sitä vittu kätees. Vittu vehän vittu saatana vittu se vittu iso vittu kätees. Saatana vittu. Just. Okei. Joo. Ja sä teet se sama kotona. Vittu ei. Ja sä istut Django-radalla ja väät käteen. Joo se nyt kuitenkaan. Mitä helvet? Vois joku selittää niinku tää Chromin niinku. Mä oon käynyt Facebookissa, mä en ois käynyt millä vitu romppase sivuilla, niin vittu tää eteen niinku... Onks tää nyt niinku käydyimmät? Mitä helvettiä? Teemu! Ei minun Vilma pitänyt mennä perseestä, paskavia. Vilma pilasi mun elämäni! Todellakin. Helvetti. Sua pitäis vissiin lyödä sun päästä tuohon pöytään, että sulla toimii. Nyt on. Hyvä käyttää. Kuva. Tässä on tää meidän vittu Mewlani-piste. Se on niinku hienoa. Täällä on vittu nää vittu kajarit niinku sun. Seksikäs. Se on mun lomma. Mä pistän se tonne pöydälle vielä, niin katsotaan mikä on mössö. Se on semmonen mössö. Hei, 12 H-mankia vakio. Keturatas. Eturatas. Näkyykö se on? Keturatas, takamanki, 45 hammasta. 82, 86 vakio. Lol. Lol. LOL! Vois tämmösen hommat. Saatko sä eurokin siinä mukaan? Saa. Mä pystyn ostaa ees. Miksi Sivasta ei saa ES, koska hyvä yksinkertaisesti... Koska Siva ei oo K-ryhmässä. Niin. Joten niin. Sitten nykyään ei ole tekee semmoista. Vittu Jonnet, satana. Niin vittu, minäkin vittu kysyy vittu mikä vittu hullutus vittu tääkin on. Niin vittu ne sanoo vittu, että kun ne vittu kysyy vittu Sivasta, että vittu löytyiks vittu ES. Niin se vitun myyjä vittu sanoo... Teettekö mitä? Kerro mullekin, mistä sä saat vitu ES. Niinpä. Onks vitullakin ES? Se on helvetti. Joo, semmoista paskaa tällä kertaa. Juu, elikkä No ei mitäs vittu YouTubeista vittu löytyy. Juu, vitun tupe! No rauhoitus, no Top Gear vittu. Top Gear. Pesos. Hei. Ai! Tauting dong. How to make wine? Ota tää nyt tähän viiniä. Nyt tehdään vittu viiniä, ota. Hei hetkinen, käykö mä oikein varusteet? Joo, hetkinen, yks jotain viini. Ota, mitä tää tarkoittaa? Onks voi tää muuten, kun meillä on alakerrassa ihan kunnon viiniäkin? En mä tarvitse mitään omaa tekoa. Käykö mä hakee? Juhlitaan vähän. Jos ei kuitenkaan. Nyt täällä on viini. Nyt rakkaa Mikä vitu suksisauva silloin oli? Tullu, mun on aika havainnosta. Joo. Veto. Vitu YouTube. Ei oo tilaa mihinkään katu. Ui vittu! Antaa pakas. Turn around, bitch!
niin vittu. Voi vittu. Tepäs mä näen sut. Voi vittu. Joo, elikkäs. Mitäs paska? Paska. Oh. 2D. 2D miksi paska. 3D miksi paska. Kamera paska. Screen paska. Can't see me. Ai. Ota paka. Yeah. Joo. Aha. You know what it is? Everything we do it big. Yeah. Everybody there fucking can mitä? Onko se sun puhelin? Taas olla. Oota vähän. Kuuluu se vähän. Nyt on asia kunnossa. Katsotin ton mummoa, kun kato, me otit siitä ne teipit pois, ja nyt se on vittu kiva raija. Katsokaa ihmiset. Vittu toi näyttää sun kännykän niin rumalta. Ja tää onkin. Jotain rumaa. Vittu paskaa vähän sanon minä. Ei sua. Näitä en mä keksi enää mitään. Mennäs tosta pois. Siinä on se Suzuki GS. 1300 päin. Ajapussa turbo! Ei perkele. Kyllä GOV. 375 huiput. Vittu kyllä Eiku mitä GOV vittu? saatan. 375 teho. Ei, tommonenhan se on se minun pikkusko kumminkin se vakioänkkä, niin laittaa se siihen Se on tuo vakioänkkä. Se on allovi. Oho! Siinä on allovipuut. Oho! No kuitenkin niin laittaa se sinun varaderokin. Helvetin hyvä. Kuuvi sitä tämmösen tuk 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 tuk. Oho! Ja sitten leipua. Oho. Elikkä. Starsky and Hutch. Mitä vittu? Se on peli. Se on fast. Juu, elikäs. Eikä se ois vittu tässä vittu. Näihin kuvia tunnelmia. Piece Vittu- of pop, motherfucker se. Yeah. Yeah. Vittu peace off. Ei se oo sinä. Kiitti ja kuitti ja... Ope. No niin. Joo.